Sun kanakeittoresepti on viraali, tunnettu. Onko sulla antaa jotain uutta reseptiä meille nyt tässä? No minulla on jonkin verran versiota siitä kanakeitosta. Tein siitä itse asiassa jatko-osankin joitakin vuosia sitten jo, mutta se jäi julkaisematta syistä, joita en enää muista. En ole mitenkään taitava tekemään ruokaa. Olen saanut olla vuosikausia töissä paikassa, jossa työmaa ruoka on erinomaista, eikä ole ollut varsinaista tarvetta laittaa ruokaa muille kuin lapsille. Joten valitettavasti ei ole antaa mitään uutta reseptiä. Lopetin lihan syömisen vuonna 2019. Se taisi olla, jos ei viimeinen, niin ainakin viimeisten liha-aterioiden joukossa se kyseinen kanakeitto, jonka tälle videolle valmistin. Erilaisissa perhejuhlissa ja vastaavissa tapahtumissa sitä yleensä tilataan ja sitten yleensä sitä myös laitan.